Tässä leikissä perusideana on vanha kunnon koppipallo. Isoimpana erona vaan on se, että joukkueita ja palloja voi olla useampi. Joukkueet olisi hyvä erotella väreillä. Tässä esimerkiksi vihreä joukkue, punainen joukkue ja sininen joukkue. Yhdessä joukkueessa tulee olla vähintään 3 pelaajaa. Palloja pelissä on aina 1 vähemmän kuin joukkueita. Joukkueiden tavoitteena on saada pallo minkä tahansa vastustajajoukkueen maaliin kopittelemalla pelaajalta toiselle. Maali tulee siitä, kun pelaaja painaa pallon maaliin. Maalista pallon saa hakea vain sen joukkueen pelaaja, jonka maaliin pallon laittaa. Pelaaja, jolla on pallo, ei saa liikkua muuten kuin tukijalan ympäri. Sillä välin joukkueen muut pelaajat hakevat hyvää syöttöpaikkaa. Tämä versio koppipallosta on niin vauhdikas, ettei kukaan ehdi laskemaan tehtyjä maaleja. Silti heittoja, koppeja ja liikettä tulee paljon. Hauskoja hetkiä koululentiksen parissa.